Joo, et siellä pientä haaveria. Katsotaan, kun mä pääsen lääkäreiden kanssa juttelemaan, että mitä on. Välillä sit vaan keho pettää. Häneltä on nilkan luusta irronnut pala jo maaliskuussa. Ja sitten kisajuoksussa niin täytyy sanoa, että jo 300 metrin jälkeen alkoi happoa ryöpytä jostain syystä jalkoihin. Mä luulen, että edelleen se keväinen flunssa, mikä iski mun keuhkoihin tosi hurjasti, niin se tullut pehmeämmäksi tälleen iän myötä, että vähän kun kolottaa joka paikkaan, niin ei ihan uskalla heittää samalla. Tänään oli vähän semmoista pehmeätä päässä ja kropassa. Niin. Ehkä just siksi mä oon niin pettynyt, koska kyllä mä tiedän, että mä olisin voinut hyppää 60 enemmänkin, niin joo. Ekat MM-kisat, niin kyllä mä oon tyytyväinen tuohon, että tietty venymisellä olisi päässyt sinne finaaliin asti, mutta ei tänään.